Hyvää päivää, hyvät ihmiset. Tänään pelataan jotain hyvin randomia peliä. Mut niin hyvä peli kyllä tällä hetkellä, että en jaksa lopettaa. Jaksa kautta halua tällä hetkellä. Just sen takia, koska mun netti on tänään taas ihan kura, täysin kura. Niin mä en jaksa nyt pelata mitään muuta. Tää ei vaadi edes nettiyhteyttä. No niin, nyt aloitetaan. Oi. No niin. Grafiikat on kohdallaan. Vuodet 2008 peli, ei mikään huono. Noni, let's go. Nää muijat saa turpiin, let's go. Noni, Tästä vaan. Siitä vaan, noni. Yli mennään. Mikä tolo tossa vieressä? Se mummo rollaattorin liikkeelle. Ei vitsi. Keltainen rollaattori. No, käänny. Mene! Kolmas vasta. Tässä on kolme kierrosta. Ai ai ai. Tää ei kyllä hyvältä näytä. Ja yli. Mene sen ohi. Ei se voi mennä kovempaa kuin tää. Tyylikäs rollaattori. Ai! Noni, mene! Tällaisen pelin tuolta kaapin perältä, niin kokeillaan nyt. Jos tästä saisi jonkinlaisen videon repästyä, niin muuten bugas just. Anteeksi. Parhaimmatkaan laitteet ei toimi täydellisesti näköjään. Siitä yli vaan. Ja ohi mennään! Ohi mennään! No niin, ohi mentiin, hyvä. Jäät siellä perään nyt sinne. 18 metriä. Hyvä, jää perään. Ihmeellisen todellisen näköinen peli. Kuitenkin melkein 4 vuotta vanha. Ei ne uudet pelit aina paraa. Mitä mie teen? Mitä mie teen? Ja siitä. Noni. Ei tää on vielä hävitty. Ei tää on vielä hävitty. Mene. Yli vaan. Päälle. Mä en sentään. Ja siitä komiasti menee. Ai jaa, oikein pitää alkaa temppuilemaan, no niin. Mene! Pois tieltä, mummelit ja risut. Ja tyylikäs. Alas asti. Kolmantena taas. Ei tää on vielä hävitty, ei tää on vielä hävitty. Anna mennä, älä osuoksa. Hyvä. Toisena taas. Ja nyt hyppyristä ohi, hyppyristä ohi. Menikö? Ei. Hideo miauhanjynjä. Okei, menepäs pois tieltä. Noniin, ja ensimmäisenä ollaan. Niin, heiluta sille vaan bye bye, let's go. Ja siitä tyylikäs. Ja nyt mennään täältä kautta. En ala oikomaan enää yhtä enempää. Ja checkpointista läpi. Ja tästä vaan aijaa kuopan yli. Pysykää nyt vaan siellä perin. Me aion hävitä tätä nää 3 kierroksen jälkeen. Tää on vähän... Ja tämähän on ihan romu tää millä me annan. Onks toi ruosteesta jotain? No, ruosteessa näköjään voittaa tollaset. Onks se rapaa tai jotain? Ja tyylikkäästi suoraan maaliin. Still racing, näin on. Noni. Eli tässä on taas tällainen yksi super random peli-episodi. Nähdään seuraavalla kerralla.